siinäpä on siististi munat. Onkos täälläkin? Täällä ei nyt olekaan. 4, 6, 7 munaa. On niin sievästi laitettu. Kerätään taas kunnaa. No, tarttuu tuo kiinni. Onko siinä jotain märkää? Ei siinä mitään liikaa kannattaisi olevan. No. Taskuun menee roskia. Haravan kanssa vähän siivosin. Jäihän tänne vielä vähän. Pitää aina haravalla ottaa päältä noita ja sitten muutaman päivän päästä vaihtaa. Kanat on syömässä, niin. Kyllä täällä on mukava. Nyt on niin kylmä ilma ulkona, niin mie en laita näitä ulos. Ollenkaan laita ulos. Munkki oli siinä teillä. Puolikas munkki oli jäänyt. Kanat sai sen. Hyvä on ruoka. Niin on, kukko kahto, kun porukat syöpi. On se ihan mukava täällä nyt olla. Tuonne jäi tuo yksi kuppi illalta, minun pitää se kukko eessä on. Tässähän se siltä otettu sille, että kukko ei säikä. Sille otettu. Joo, oli ne, eilen olivat ulkona ja oli osanneet tänne tulla. Hyvin oli osanneet tänne tulla. Mitäs kukko oot mieltä, kun minun pitäisi kuule ottaa tuosta tuo kuppi. Elä pelekkä. Ei tarvi. Hui, munat rutisee taskussa. Kumartuu. Ei hätää. Ei hätää mitään. Joo, tämmöstä. Aina se tuosta jo hiiren sai äsken ja ai. Ei tulla nyt, ei tulla kylmään tänne. Joo, kanat oli siellä ja hyvin tyytyväisenä. Mutta nyt mie ajattelin sellaista hommaa, että kun eilen kannettiin tuohon noita, eilen vai toissa iltana, tänään on tiistai, eikä maanantai, mie on ihan maanantaissa. Joo, niin ajattelin sitä, että mie kasaa rupeen laittamaan noille kukkapenkeille tuosta, vähän jakamaan sitä kukille, koska siinähän ne on hyödyksi. Joo, mutta tosiaankin pientä päivitystä tähän tautihommaan, eli hoitoon. Nyt mulla on se bevacizumab-hoito. Se on semmonen ehkäisevä verisuonten kasvua, eli niinku syöpä. Se on ollut verisuonten kasvua. Mut siinä on hyvin yleinen haittavaikutus, siinä on tosi paljon haittavaikutuksia. Mutta esimerkiksi tuo lihas ja nivelkipu, no se on tullut kyllä. Lisääntynyt ja sitten toinen ongelma, verenpaineen nousu. Eli se on nyt isompi ongelma tässä, että suophan nähdään, niin arvelin, että kun nyt on verenpaineet korkealla, niin pitää liikuntaa harrastaa. Eihän se mitään auta, koska se nyt se lääke sen tekee, mutta ei se nyt pahaksikaan luulisi olevan semmoista rauhallista liikuntaa. Kävin jo kuntosalia vähän tekemässä tuolla ja sirleensä. Ja minä tiedän, onko se nyt hyvä vai huono juttu, mutta minä ajattelin kuitenkin, että pitää sen ruveta vähän liikkumaan enemmän. Niveltenkin takia, niin minä rupean jo levittelemään noita paskoja tuolta. Mihin se aila hävisi? Se hävisi jonnekin. Taisi mennä jo hiireen. Joo, ailahan sitä jo levitteli tätä kassaa. Tietysti. Kielloista huolimatta. Mutta eipä se on nyt niin maatakaava. Ailalla on hiiri. No nyt se rupesi natustamaan sitä, syöksä sen. Ei kun se natustaa. No hyvä kun natustaa, niin se kuolee hiirin raukka.
Hiiriraukka. Hyvä, tuolle se loppuu, hiireltä kituminen. Rupesin leikkaamaan vielä noita viinirypäleitä. Eihän tuota paljon mennä. No mutta se siirtyy, se kasaa siitä kyllä. Siirtyy, pitää mennä seuraaviin viinirypäleisiin. En kyllä yhtään, nyt minä viime vuonna leikkasin niitä liikaa, joten minä en nyt oikein muista kunnolla, miten ne piti leikata. No, katsotaan. Jotenkin kohan vähän lyhenne. Pysyn nyt siinä. Pysyn sit hetken siinä. Arpa-peliä. No, eipä näissä ne marjat ole tärkeä. Se on tärkeämpi se kesä, kun se on mukavasti siinä varjosta. Silvun päästä leikkaan. Muutama silvun päästä. Tuossa voisi ottaa. Tuossakin tulisi toinen oksa. Minä alussa osasin leikata nämä. Sitten en enää osannutkaan. Kun tuli enemmän näitä. Ne meni niin sekaisin multa tää homma. Niin sit minä leikkasin ne lyhyesti, kun me tympäännyin. Mutta nehän on niin siemenisiä ne marjat, että ei niillä mitään tee. Thank you.
kaastin, noin kaastin. No vähän on nyt näitä jatko-oksia näissä, että luultavasti ensi vuonna ei tule mitään marjoja hirveästi. Periaatte sinne on kaikki leikattu. Sittenhän ne vaan painetaan tänne alas ja pannaan jotain havuja päälle. Vielä se jossakin välikössä on. Missä se on kiinni? Siellä on joku vanha. Tuleppa se sieltä. Tälleen. No. Se tulee. Joo, sit seuraava. Tämä on tähän jäänyt. Tääkin pitäisi. Joo, nyt sinne on leikattu. En muuta kuin kuusen oksat sitten päälle. Nyt ei olkea ole. Olkia ei oo. Mulla jossain piti olla syyslannoketta. Mihinkähän mie vein sen? Mitä ehtiä? Sitä vois laittaa näille. Tämmöstä se on, kun tulee syksy. Syksy kun tulee, niin jopa kuuset rupee tälleen tekemään. Kellastumaan. Lehtikuuset. Ei ne muut kuin lehtikuuset. Tää pitäisi ottaa pesuun. Linnut oli paskantanut tuolla. Toinen puoli on vähän puhtaampi. Niin oissi. Hieno näky. Ruskaa. On ruskaa, joka paikassa on ruskaa. Tuolla on koivuja keltaisia tai okran värisiä. Ihania värejä. Aivan ihania värejä. Kohta pitää lampi tyhjentää. Lampi pitää tyhjentää kohta. Niin, elä juo sieltä, elä. Tule pois, älä tule. Elä ota sitä vettä, elä. Elä ota vettä. Ei se otakaan, kun se nyt muuta ehtii. Ja, tuleehan sieltä. Tule aina, katsotaanpa sieltä muita juttuja. Tässä on tämmösiä hauskoja ruskeita kukkia. Tuulemaan rupee. Hämärtyy pikkuhiljaa. Menin sitten kääntämään näin kaupoille, mutta en tiedä. Katsotaan nyt vielä. Let's see. Huomenna olisi joka tapauksessa käytävä viemässä verenpainekortti. Jossakin vaiheessa, siis aika aikaisin varmaan.
Tää miten kauan ne nyt on? Tuolla on yksi kukka. Voi, kun siellä on yksi kukka vielä. Aina syö ruohoa. Aina syö ruohoa, niin pieni. Täällä on aika raaka ilma. Alat on tänään sisällä. Eilen ne oli ulkona, toissapäivänä ne oli kans sisällä. Ja tää on mennyt vähän tämmöiseksi tää homma, että kylmää on. Kylmää. Mutta viihtysää täällä ulkona. Kukapa se ei ulkona viihtys. Ja ainakin viihden. Nyt mä vien tuon pesuun, tuon likoon, tuon pussin. Pussi. Minun makkuupussi. Ei tää makkuupussi oikeesti oo, kun tää on siis tämä riippukeinu, mutta se on vähän semmonen pussukka. Tää vie vielä tästä nuo tuonne pois. Nuo katkotut. Katkotut jutut. Ihan täysi kuu on. Pyöreä täysi kuu. Täällä on vähän semmoista huurua alkaa olla jo. On semmoista vähän niinku, no en tiedä onko pakkastakaan. Ei oikeastaan ole pakkasta. Mut sellainen nolla. Saattaa olla nolla tai aste lämmintä. Aila täällä murhas hiirtä äsken, mutta se yhden hiiren jo sai. Ja minä nyt toivon, että se ei jättänyt kitumaan tänne minnekään hiirtä. Että niinkä se joutui se hiiri. Tässä se äsken oli sen hiiren kanssa. Se on vähän semmonen juttu, että joskus se hylkää hiiren ja lähtee uutta etsimään ahneuksissa. Minä toivon aina, että ne hiiret on siinä vaiheessa kuolleita. Ai että tuo kuu on niin ihana. Kuu on aina ihana. Tänne pääsee jotain juoksi. Aila! Katon vielä, ettei sitä hiirtä täällä missä näy. Eihän se yleensä niitä silleen hylkää, että se ei takaisin menisi hiirensä luo. Jos ei vaan häviä sitten. Mutta kun se on vähän niin kuin kissat, se leikkii niillä ensin. Aika inhottavaa sikäli, mutta elämä on julmaa. No mihinkä se menee? Käs se piirakka sieltä, niin voit piilottaa. Joo. On tuossa katolla on vähän huurua muuten. Onko tuo jäätä? Eikö tää on vähän jäätä? Joten ne kimaltaa sen olosesta. Jään olosesti kimaltaa. Ja vähän silleen niinku tuntuu jaloissakin. No, joko on piilotushommilla? Letkuhommat, se on nyt vähän niin kuin vähentänyt ja unohtanut jo. Se on nyt tärkeämpää. No mitä nyt on? Nyt on varmasti joku juustonpala suussa. Onko sulla nyt joku herkku? Käyhän piilottamassa nyt. Isi nukkuu jo. Joo, se pitää käydä ensin 10 kertaa näyttämässä nukkuvalle artsille, mitä hän on suussa. Eli ei nyt sitten ole se hiiri sillä suussa. Ai että. Sieltä näkyy tähtiä. No, mitä sulla on suussa? Mitä sulla on? Hiiri sillä häntä näkyy. Hiirihän sillä on suussa. No on hieno hiiri. Eihän se isi sitä voinut katsoa, kun se nukkuu. Hieno se on. Minä kerron sille. Minä kerron, miten hienon sait. Ei kun taas näyttämään. Voi että se on. Ja nyt kuului joku rapsahus. No niin, on sulla hieno. On se hieno. Hiiriparka tuohon se jätti nurmikolle sen. Oli käynyt sille kaveriksi juuston muruun. Voi hyvänen aika tämän neitin kanssa. Mitähän sen päässä liikkuu?
En minä halusin tietää. No eikö uutta ehtimään? Uutta ehtimään. Olisiko tullut jonnekin? Olisiko tullut jonnekin? Tuohon ne aina menee tähän laatikkoon ne hiiret. Joo. No, oi oi, minäpä istahan tähän. Joo, ai ai ai. Lampun kanssa sammutan. Sammutan tämän lampun. Tälle me Ailan kanssa taas istuskellaan yöllä. Meillä on näitä öisiä touhuja. Huhhuh, pitäisi vielä hirvitä tuo verenpaine mitata. NS-iltamittaus pikkusen myöhässä, mutta en liittynyt heti ruoan jälkeen mitata. Sitä syötiin aika myöhään. Ei se tuo verenpaine, kun se on ollut nyt aika korkealla. Niin en tiedä, miten sen hoidon kanssa käy pitässä nyt. Kun on jo annosta isontanut verenpainelääkkeen annosta, mutta katsotaan nytten. Sen näkee. Sen näkköpi sitten, miten se on. Joo, mutta on tänne ollut tosi syksyinen päivä. Oli kaunista, kun ajelin kyliltä. Tosi kaunista. Oli siis oikein okranväriset, ihanat ne puut. Oli tosi hyvännäköistä. Ja nyt on tommonen iso kuutamo. Iso kaunis kuutamo. Joo. Jaksakaa vaan istuskella. Käydään kurkkaamassa kanoja. Ei Aila kylläkään lähde kurkkaamaan kanoja. Mie lähde. Tähän on tarkoitus tämä häkki. Niin tuolta ottaa se parempi etuseinä ja tämä vaihtaa. Ja sitten meidän pitää tässä vielä, täällä on niin näitä kaikkia juttuja, niin nämä pitää tyhjentää. Ja joskus varmaan tehdä parempikin lattia siihen, mutta joku on nyttenkin. Täällähän ollaan herreä. Mitenkäs lämmintä teillä on täällä? Katsotaan. Aila! Täällä ollaan orrella. Orrella ollaan. Vielä on ruoka ja vielä on vettäkin. Ja aamulla lisää. Niin, onpa hyvää. Onpa hyvää. On niin mukava. Sinne olivat munat tehneet tänne. Olivat munat tehneet. Niin, olivat hienot munat tehneet. Kyllä se on mukava. Ja Liinun kanssa kukko on orrella siellä. Liinun kaverina. On, ja Orakaskin on kaverina. Hyvä. Silles. Kukko taas Liinusta ottaa emänä itselle. Vaikuttaa vähän siltä. Joo, nyt tää on kiva ollut siivotakin. Mie aina tuolla haravalla haravoin tuosta päältä nuo paskat. Sillä nyt jonkun verran hyvin lähtee. Tietysti ei ihan täydellisesti, mutta kuitenkin joka päivä saa sitä vähän siivottua. Joo. Lämpökin oli oikein mukava siellä. En ole vielä tätä uutta lantaluukkua edes käyttänyt, kun kanat on ollut siellä. Milloinkaan. Tosi on ne ollut vielä ulkonakin välillä. Vaan on ihan tolle astiaan siivonnut nuo kakat. Kanan kakat. Elä sinä mene siihen astiaan. Hei. Ei ole hiiriä siellä. Ei ole hiiriä. Kakkoja et ota. No niin. Kaikki pitää tutkia. Jos olisi hiiri. Se ei enää riitä se, että kerran saisi hiiren. Pitäisi saada useamman kerran. Se on niin mahdottomaksi mennyt. Ihan tappaja tullut tuosta koirasta. Kaunis puistikko. Täällä on aivan mahtava upea ruska. On tulossa tässä justiin tuosta terveyskeskuksesta. Vein sinne näytteen, joka pitää aina viiä. Täällä on hieno ruska täällä Outokummussa. Löytyy näin läheltä kylää.
energisiä pensaita ja kaikkea ihanaa. Tossakin niin kaunis kohta. Joo, käyn tuossa äitin luona vielä ja viime yö taas niin hankala, kun en saanut nukuttua kunnolla. Tai siis eihän mie öisin niin nuku, mutta sitten kun menen nukkumaan, niin yleensä nyt saan sitten nukuttua ja näin, mutta nyt en ole oikein saanut. En tiedä, johtuuko se tuosta verenpaineen noususta vai mistä, mutta se onhan nyt tähän, että miten se käy tuon lääkityksen kanssa. Että pystynkö mie sitä ottamaan tai saamaan. Se nyt tämmösen ongelman teki, koska ei ole yhtään kivaa tommonen korkea verenpaine koko ajan päähän koskee ja tommonen inhottava olo. Saisi edes nukuttu. Nyt jotenkin tuntuu, että nyt en ole vähän aikaa saanut kunnolla silleen nukuttua. Että jotenkin sitä vaan pyörii sängyssä ja pyörii. Todella ärsyttävää. Tässä oli ennen kauppa ja tässä oli toinenkin kauppa. Toista kauppaa ei ole enää ollut aikakausi koko rakennusta. Tuolla on se koulu. Nykyinen ammattikoulu. Ennen oli kansakoulu. Aikaa oli vielä kansakoulu. Mie kävin siinä kansakoulu. 4 luokkaa. Sittenhän se siirtyikin tuo koulunkäynti tuonne keskusta. Sille oli semmoista homma. Tää kalaton tuli tutuksi pentuna. Täällä sitä pyörittiin ja kavereiden luona käytiin ja kaikenlaista semmoista kippaa.